Timanttiydin transformaatio. Mä en aio tehdä sulle hoitoa. Mä aion kertoa sulle, mitä sä teet itsellesi. Sä voit tehdä tän joko jokaiselle chakralle erikseen tai jollekin muulle tietylle kehon osalle. Tai sit vaan ihan yleisesti koko keholle, energiakeholle ja sun energiakeskukselle. Koska niin kuin me kaikki ehkä jo tiedetään tässä vaiheessa, että kun sun chakrat yhdistyy yhdeksi, niin silloin sun sateenkaarikeho aktivoituu. Ja sun valokeho. Ja tää hoito menee sillä lailla, että sä otat sun kädet ja sä alat kerimään ulos kehosta, energiakehoista, kaiken sen turhan, mikä ei enää palvele sun korkeinta hyvää. Ja kerit. Niin pitkään kun tuntuu hyvältä. Ja sitten kun sä oot valmis, keräät sen, mitä sä oot kerännyt ja kerinyt. Ja sitten poltetaan se violetin valon muutosvoimassa tuhkaksi. Ja sitten puristetaan se tuhka timantiksi tuossa käsien välissä. Ja tähän sä voit pyytää apua kai ihan keneltä sä haluat, kuka sulta onkin. Jos susta tuntuu, että sä et pysty tai haluat tehdä sitä yksin, sä voit pyytää apua sun henkisiltä auttajilta. Sitten kun sä oot puristanut sen timantiksi, niin sitten sä lisäät sen sun timanttiseen ytimeen. Ja jos sä teet sen chakra kerrallaan, niin sä voit lisätä sen aina kuhunkin chakraan, mitä sä oot käsitellyt. Ja toistat sen sitten jokaiselle chakralle. Ja siinä se kaikessa yksinkertaisuudessaan oli. Sitä voi tehdä niin usein, kun tuntuu hyvältä ja tarpeelliselta. Ehkä kannattaa aluksi tehdä se
chakra kerrallaan. Tai että yhdellä kertaa kyllä, mutta jokaiselle chakralla erikseen. Ja sitten myöhemmin tehdä se vain, niin kuin se yksi kerta riittää koko energiakeholle erikseen. Ei tarvitse sitten tehdä välttämättä joka kerta. Mutta tällainen pikku transformaatiohoito. Ei mulla muuta.